Yhdysvaltain asevoimat siirtyy uuteen aikakauteen jalkaväen aseistuksessa. M4-karbiini väistyy Sig Sauerin XM7-kiväärin ja 6,50 mm patruunan tieltä. Tämä on suurin muutos 6 vuosikymmeneen. Uusi ase ja patruuna mullistavat taistelukentän säännöt. Lähdetään liikkeelle. Päätös korvata M4-karbiini syntyi tarpeesta parantaa jalkaväen tulivoimaa. Afganistanin ja Irakin kokemukset osoittivat, että 5-6 mm patruunan teho ja kantama eivät riittäneet moderneja suojaliivejä vastaan. Armeija tarvitsi aseen, joka läpäisee suojalevyt jopa 600 metrin päästä. NGSVV-ohjelma käynnistettiin kehittämään uusi kivääri, konekivääri ja tehokkaampi patruuna. Kilpailun voitti Sig Sauer, jonka ratkaisu perustui kehittyneeseen mutta perinteiseen arkkitehtuuriin. Sig Sauer tarjosi kokonaisvaltaisen paketin XM7-kiväärin, XM250-konekiväärin, uuden patruunan ja älykkään XM-105-tähtäimen. Ase, patruuna ja tähtäin on suunniteltu toimimaan saumattomasti yhdessä. Sig Sauerin järjestelmä oli teknisesti kypsä ja valmis tuotantoon, mikä oli ratkaiseva etu. Laajat testit osoittivat Sig Sauerin järjestelmän luotettavimmaksi ja tehokkaimmaksi. Valinta käynnisti merkittävimmän muutoksen Yhdysvaltain jalkaväen aseistuksessa sitten Vietnamin sodan. Sig Sauerin yhdistelmä perinteistä luotettavuutta ja modernia teknologiaa oli voittava kaava. Näin syntyi uusi standardi. Sig Spear eli XM7 on suunniteltu nykyaikaisen sotilaan tarpeisiin. Se pohjautuu Sig MCX-kivääriin, mutta on vahvistettu kestämään uuden patruunan rasitusta. Kaasumäntätoiminen mekanismi pitää aseen luotettavana ja puhtaampana. Alumiinirunko auttaa pitämään painon kurissa, vaikka XM7 on M4 painavampi. XM7 on täysin kaksikätinen. Varmistin, lippaanvapautin ja luistinvapautin löytyvät molemmilta puolilta. Sivulle taittuva ja pituussäädettävä perä tekee aseesta kompaktin ja mukautuvan. Latausvipu on sijoitettu vasemmalle, mikä nopeuttaa toimintaa. Modulaarisuus on avain, Picatinny-kisko ja M-Lock-kiinnityspisteet mahdollistavat lisävarusteiden kiinnityksen. Piippua ja kaliberia voi vaihtaa kenttäolosuhteissa, mikä lisää monikäyttöisyyttä. XM7 yhdistää tutun AR-ergonomian uusiin ominaisuuksiin. Suurempi koko ja paino vaativat totuttelua, mutta ergonomia ja modulaarisuus tekevät siitä tehokkaan työkalun. XM7 on rakennettu kestämään kovaa käyttöä. Se on tulevaisuuden taistelukentän kivääri. Uuden järjestelmän sydän on sen patruuna, 6,51 mm Sig Fury. Patruunan hybridihylsy yhdistää messingin, teräksen ja alumiinin, mahdollistaen poikkeuksellisen korkeat paineet. 6,50 mm patruunan maksimipaine on jopa 80 000 psi, selvästi enemmän kuin aiemmissa palveluspatruunoissa. Korkea paine mahdollistaa raskaamman luodin ampumisen suurella nopeudella, laakealla lentoradalla ja pitkälle kantamalla. Patruuna on suunniteltu läpäisemään nykyaikaiset keraamiset suojalevyt etäisyyksillä, joilla 5,66 mm on tehoton. Suuri lähtönopeus ja hyvä ballistinen kerroin helpottavat ampumista pitkille matkoille. Uusi patruuna lisää osumatodennäköisyyttä stressaavissa tilanteissa. Tehokkaampi patruuna tarkoittaa kuitenkin voimakkaampaa rekyyliä ja suurempaa painoa. Sotilas voi kantaa vähemmän patruunoita samalla painolla. Tämä on logistinen haaste. XM7 rekyylin vaimennus ja äänenvaimennin auttavat hallinnassa, mutta kompromisseja on tehtävä. Suorituskyvyn kasvu tulee tietyillä kustannuksilla. Uusi patruuna on selkeä harppaus eteenpäin. Se muuttaa taistelun dynamiikkaa. NGS-ohjelman mullistavin osa on XM157 Fire Control-tähtäin. Vortex Opticsin kehittämä tähtäin on integroitu ballistinen tietokone, joka maksimoi XM7 potentiaalin. Säädettävä suurennos ja sisäänrakennettu teknologia tekevät ampumisesta nopeampaa ja tarkempaa. Laseretäisyysmittari, ballistinen laskin ja anturit laskevat automaattisesti oikean tähtäyspisteen. Ampujan ei tarvitse enää arvioida etäisyyksiä tai tehdä monimutkaisia korjauksia itse. Tämä vähentää virheitä ja nopeuttaa osuman saamista. Vakiovarusteena toimitettava SLX-äänenvaimennin vähentää laukausmelua, suuliekkiä ja vaikeuttaa ampujan paikantamista. Äänenvaimennin parantaa tilannetietoisuutta ja kommunikointia taistelussa. Se myös vähentää rekyyliä ja piipun nousua, mikä tekee nopeista laukauksista hallittavampia. Yhdessä XM157-tähtäimen kanssa XM7 on erittäin tappava ja monipuolinen kokonaisuus. Teknologiapaketti antaa sotilaalle suorituskyvyn,
joka aiemmin oli vain tarkka ampujien ulottuvilla. Tämä on todellinen vallankumous jalkaväen aseistuksessa. Se muuttaa taistelun kulun. XM7-kivääriin siirtyminen on valtava harppaus M4-karbiiniin verrattuna. M45 patruuna on kevyt, mutta sen teho ja kantama ovat rajalliset. XM7 6,5 mm patruuna tarjoaa 3,8 Winchesterin kaltaisen tehon modernissa paketissa. XM7 tehokas kantama ja läpäisykyky ulottuvat yli 600 metriin, selvä etu taistelukentällä. XM5 älytähtäin mahdollistaa tämän kantaman hyödyntämisen keskivertosotilaalle. XM7 ergonomia ja modulaarisuus ovat selvästi paremmat kuin M4. Kaasumäntätoiminen mekanismi parantaa luotettavuutta ja vähentää huollon tarvetta. Suorituskyvyn kasvu tuo mukanaan painon lisäyksen. XM7 on selvästi raskaampi kuin M4. Täydellä varustuksella XM7 painaa yli 5 kiloa, mikä on merkittävä lisärasite. Patruunoiden paino ja rekyyli ovat kompromisseja, jotka on hyväksyttävä. Siirtymä on valinta tehon ja kantaman puolesta painon kustannuksella. Uusi järjestelmä nostaa jalkaväen suorituskyvyn uudelle tasolle. Se muuttaa taistelun säännöt. SIG Spearin käyttöönotto koko armeijassa on valtava urakka. Logistiikka on suuri haaste. Uuden 6,5 mm patruunan tuotanto, varastointi ja jakelu vaativat mittavia muutoksia. Aluksi patruunoita on rajallisesti, mikä rajoittaa koulutusta. Sotilaat kantavat painavampia patruunoita, mikä vaikuttaa tulivoimaan. Koulutus on toinen haaste. XM7 muistuttaa M4, mutta on monimutkaisempi ja vaatii uudenlaista osaamista. Sotilaiden on opittava hallitsemaan rekyyliä ja hyödyntämään XM57 älytähtäintä. Aseen huolto ja ylläpito vaativat uusia taitoja. Kustannukset ovat merkittävät. Aseiden tähtäimien ja patruunoiden hankinta maksaa miljardeja. Kriitikot pohtivat, onko suorituskyvyn kasvu investoinnin arvoinen. Armeijan johto uskoo, että investointi on välttämätön tulevaisuuden uhkiin vastaamiseksi. Uusi asejärjestelmä antaa Yhdysvaltain joukoille teknologisen etumatkan. Kyky vaikuttaa viholliseen pidemmältä ja läpäistä suojavarusteet muuttaa taistelun dynamiikkaa. Onnistuessaan XM7 käyttöönotto voi pakottaa vastustajat kehittämään uusia taktiikoita ja varusteita. Tämä on mahdollisuus määritellä jalkaväkitaistelun säännöt uudelleen. Tulevaisuus on nyt. SIG Spearin ja 6,5 mm patruunan käyttöönotto muuttaa taistelukenttää perustavanlaatuisesti. Yksittäisen sotilaan tulivoima ja kantama kasvavat dramaattisesti. Jalkaväkiryhmät voivat hallita suurempia alueita ja vaikuttaa viholliseen etäisyyksiltä, jotka aiemmin vaativat tukiaseita. Taistelut voivat siirtyä jopa 200 metrin päähän. Uuden asejärjestelmän läpäisykyky pakottaa vastustajat kehittämään raskaampia suojavarusteita. Syntyy uusi kilpavarustelu aseen tehon ja suojauksen välillä. Yhdysvallat ottaa tässä kilpailussa merkittävän etumatkan. XM57 älytähtäin muuttaa ampumisen järjestelmän hallinnaksi. Keskivertosotilaasta tulee tappavampi pitkillä etäisyyksillä. Taistelukenttä verkottuu ja data vetoistuu. Yhdysvaltojen päätös voi johtaa 6,2 mm kaliberin laajempaan leviämiseen NATO-maissa. Asevalmistajat ympäri maailmaa joutuvat reagoimaan tähän muutokseen. Tämä on sysäys, joka voi muuttaa koko maailman sotilasaseistuksen suuntaa. SIG Sauerin XM7-kivääri ja 6,5 mm patruuna ovat asekehityksen virstanpylväs. Tämä järjestelmä ei ole pelkkä parannus, vaan täydellinen suorituskykyloikka. Se tarjoaa ennennäkemättömän yhdistelmän kantamaa, läpäisykykyä ja tappavuutta. XM57 älytähtäin ja äänenvaimennin tekevät kokonaisuudesta enemmän kuin osiensa summa. Uusi asejärjestelmä pakottaa vastustajat arvioimaan omat aseensa ja taktiikkansa uudelleen. Taistelukentän dynamiikka muuttuu, yhteenotot käydään pidemmiltä etäisyyksiltä ja suuremmalla teholla. Siirtymään liittyy haasteita: kustannukset, logistiikka, koulutus ja paino. Kompromisseja on tehty, mutta suorituskyky on kasvanut merkittävästi. SIG Spearin ja 6,5 mm patruunan valinta on oikea ja välttämätön askel. Sodankäynti kehittyy ja aseistuksen on kehityttävä mukana. NGSV-ohjelma on investointi tulevaisuuteen. SIG Spear on uuden sukupolven taistelujärjestelmä, joka muovaa sodankäyntiä vuosikymmeniksi eteenpäin.